Hei hei, hyvää maanantaita. Tervetuloa pienen tauon jälkeen taas Espanjan avauksen muunnelmiin. Ja tänään meillä on C91-koodiston avausmuunnelma, joka on nimetty Bogoljubovin mukaan. Kova shakin pelaaja, joka tätä pelasi. Katsotaan, miten tänne päästään C91. Eli espanjalainen, mistä se tulee? Ja sehän tulee täältä. Tämä espanjalainen. A6 ei vaihdella. Ja B5, nämä on näitä eniten pelattuja siirtoja koko ajan nyt. Me aletaan lähestyä, paitsi nyt. Eniten pelattuja siirto on H3. H4 ei pelattu. H3 eniten pelattuja siirto, joka löytyy sitten koodistosta C92. Aletaan sitä kattelemaan. Mutta tässä sitten tulee toi valkea pelaa D4, se on C91. Ja jos tässä valkea pelaa vaikka D3 tai A4, niin ne menee sitten tonne C90. Eli sieltä löytyy niitä siirtoja sitten aikaisemmasta videosta. Mutta tänään katsotaan tätä D4. Ja valkea laittaa heti sotilaan keskustaan, sillä lailla järkevä. Mutta miksi H3 on hyvin suosittu on, että halutaan estää toi lähetti, ettei se pääse tuonne G4. Koska sitä kautta se voi kiinnittää ratsun, joka sitten yrittää kovasti suojella tuota keskustaa tuolla noin. Elikkä sillä lailla. No, tässä lähti G4 on tosiaan se suosituin siirto. Sen lisäksi voidaan nyt katsoa toiseksi suosituin, joka on siis todella vähän suosittu. Eli lyödään ensin. Ja sitten kun se yleisesti ottaa aina lyödään sotilailla, tai ainakin useammin, niin lähti G4. Yleensä tämä on huono, sen takia lyödä ensin ja sitten pelata tällainen, koska valkeilla on aina optio jatkossa pelata ratsa C3. Mutta tietenkin valkeilla ei nyt mahdollista lyödä E5, jos se oli jollekin ongelma, mutta ei siinä pitäisi olla kenellekään ongelma. Eli tässä on pelit mennyt tälleen, että on tullut toi lähetti E3 ja sitten ratsu A5. Lähetti C2 ja C5 tullaan täältä, uhataan lähettiin ja lähettiin haluaa vaihtaa itsensä pois. Pelataan jopa rohkean näköinen G4 ja valkea kehittää nappuloita ja sulkee keskusta. Ja tällaisella spekseillä päästään asemaan, jossa valkea on pärjännyt itse asiassa aika hyvin. Täällä on jopa Andrei Esipenko vastaan Tapani Sammalvoa. Se on yllättävä löydös vuonna 2016 Suomen yksi kärkipelaajista. Niin täällä meni hävimään Esipenkolle. Olikohan se se? Katsotaas. No se on Shakkinetin turnaus. No niin, hyvä Shakkinetin turnaus. Eli siellä oli kovia pelaajia pelaamassa 2016 Shakki-areenalla, kun Shakkinet järjesti turnausta. Niin näin. Mutta tämä oli siis jos sit musta löisi. Mutta ei sitä yleensä lyödä, vaan pelataan tämä lähetti G4. Tulla kiinnittää ja ei mennä heti lyömään mitään. Sitten valkee ylivoimainen ykkönen on toi, tai ei nyt ylivoimainen, mutta lähetti E3 on eniten pelattu, toiseksi eniten on toi D5, katsotaan sitä vähän siellä, sitten mennään tuohon E3. Ratsu tulee tyypillisesti reunaan ja sitten pelataan C6, yritetään hyökätä keskustaa. Tässä ehkä hieman yllättävän näköinen lähetin tulo C8, sieltä meni väliaikaisesti sotilas, mutta se tippuu pois. Ja siis, olen tästä ennenkin maininnut, eli erittäin tyypillinen espanjalaisen manööveri, ratsu viedään G3. Se on kyllä sellainen juttu, joka kannattaa pistää silmän taakse tai korvan eteen. Ja A4 tälle on mennyt Andrejkin, Arjantari muun muassa. Ja Andrejkin sen taisi voittaa. Ja muutenkin näitä muunnelmia on paljon tietysti maailman huiput pelannut. Mutta mä löysin etenkin aika monta peliä tästä asemasta Nepon ja Ding Lirenin välillä. Ja sehän on hyvin ajankohtaista, koska MM-matsit on menossa. Ja ne on pelannut tätä todella paljon. En tiedä löysinkö 10 peliä, mutta aika monta peliä tästä asemasta. Aika paljon semmoisia rapid-pelejä ja tällaisia. Mutta että he on pelannut tätä paljon. En muista, onko tätä nyt MM-matsissa tullut tätä asemaa. Voi olla, että ei. Lähti G4. Ja nyt katsotaan lähetti E3. Se on se eniten pelatu siito. Sitten musta yleensä on lyönyt. Voi myös pelata ratsua 5 vaatasta lähettiin. Sitten tulee varmaan aika samannäköistä kuin tuo äsken katsottu. Mutta tässä on itse asiassa
valkee, jos valkee tässä pelaa siirroa C4, niin pitäisi saada ihan kivaa etua. Eli sitten yritetään usein painastaa tuota sotilasta ja sitten yökätään. Ja voi olla, että tulee joskus F4kin, jos on tuonne asia. Ja tietysti kiinnostaa sen matin teko, eihän siitä ole mihinkään kysymys. Pitääpä ei kiinnostaa sitten mattia. Mutta lähti E3, niin lyöntiin ratsuhaa 5C5 siihen ja taas toi G4 sieltä tulee ja D5 ja suljetaan ja lähti F6, torni B1, torni E8, ratsu H2 ja ratsu B7. Tähän tyyliin voisi peli mennä, mutta toi itse asiassa toi ratsu B7, niin sitä ei ole pelattu. Kyllä tässä musta pelaa aktiivisemmin, kun se tulee ratsulla sitten ihan tänne C4, niin täällä on Xiong vasta on pelannut tätä ja mitäs tuolla muuta on? Motykakova. Se on vissiin sama naispelaaja, jonka kanssa mä oon pelannut. Ihan hirveen peli, jossa mä syötin upseeri ja sit mä näin epätoivisen hyökkäyksen, joka meni jopa läpi. Mutta Sochko vastaa Adams. Tämmöset vähän tasokkaammat pelaajat on pelannut tätä. Ja valkeilla pitäisi olla tässä kyllä etua, että valke on pärjännyt hieman paremmin. Ehkä tämän tyyppistä peliä tässä voisi tulla. Ja mutta tosiaan D4 jälkeen, niin, tai D4 ei ole se suosituin. Eli ylivoimaisesti suosituin tässä on H3. Että näin. Eli tässä, niin. Ja sitten voitaisiin katsoa yksi esimerkkipeli, joka on aika tiukka vääntö. Täällähän löytyy aika paljon, mutta mä haluaisin ottaa tämmöisen pitkän pelin, eikä mitään semmoisia Rapid-pelejä. Niitä löytyy ihan hirveästi Rapid-pelejä tästä. Ja etenkin Nepo ja Ringin välillä esimerkiksi. Mutta löysin Pavel Ponkratov ja Dimitri Kollars tiukan väännön Riikasta. Sehän on mukava, kun Riikasta saadaan katsottua pelejä tai peli. Niin. Siellä oli Fine Grand Swiss tornaus ja tällehän tämä meni, eli C3 tornitus ja D4 ilman H3, niin ollaan C9-1. Lähti G4, lähti E3, lähti H5, toi vähän tulee niinku, lähti H5 tuli tuolle profylaktisesti ennen H3, koska siinä on mahdollisuus, että musta yhtäkkiä sutasee sieltä lähet ratsu G4 kiinni. Se on ihan poissuljettu. No, H3 tuli, estetään ne. Ratsu A5 ja ratsu C4. Täältä tulee uhkaa lähettiä. Ja lähetti lähtee karkuun. Eli nyt yleinen perusperiaatio on se avauksissa, että yleensä ei haluta, että ratsut laittaa lähetteihin. Niin lähetään karkuun. Ja sitten D5 tuossa keskustasta. Hyvin tasasta. E5 on tullut. Ja tässä on Ponkratov ollut Morozevitsiäkin vastaan pelannut samaa asemaa, mutta hävinnyt pari vuotta ennen tätä peliä. Ratsu E4. Hyvin luonnollista. Sen voisi lyödäkin. Sitä on tullut jonkun verran lyöntiä, mutta ei nyt tässä. Tässä pelissä ei tullut, vaan tuli vaan ratsu C3. Ja asema on hyvin tasan. Musta on selvinnyt havauksesta hyvin ja ei ole valkeilla etuja tässä. Valkea ei ihan ymmärrä tätä lähettiä fiitta, mutta se nyt ei ehkä yllätä. E6 se kai hakee, joo. Ja odottelee, jos sieltä tulisi G6, koska G6 jälkeen niin sitten taas tämä lähetti on täällä isossa ongelmissa. Valkea voi itse asiassa pelata tälle ihan nätisti. Ja taas nyt valkeelle iso etu. Vaikka aika, ehkä jopa yllättävää, vaikka tietenkin täällä on torni, tai siis kun täällä on torni kuitenkin kutosrivillä ja kukku täällä, mutta kun ei se pääse tuohon ruutuun, niin tää on valkeille parempi. Tuo musta on F-iso erittäin heikko tuossa. Aika ovella muunnelma, mutta tuli vaan lähti G6 ja siihen olisi huono paljon jopa G4. Oho, se olisi kyllä aika rohkeata. ja jos lyö, niin millä me lyödään? No me lyödään sitten G:llä. Millä mä olisin? Mä olisin kyllä nähnyt G4. Se nyt ei yllätä ketään. Valkeutta tällä vähän varovaisemmin. Ja tää on hyvin tasasta. Ja jatkuu hyvin tasaisena. Ja ei oikeastaan mitään etua missään vaiheessa tässä ole kummallakaan. Ja valkea kattelee, jos se pääsisi tornilla joskus G-linjalle.
ja todella tällaista odottelevaa strategiaa tässä pelataan. Odotellaan toisen virheitä erittäin paljon. Ja nyt alkaa valkea lähestyä. Nyt olisi voinut ehkä pelata kukko H7 ja lähteä tuosta pois. Tietenkin pitää sitten katsella, kun tulee daami D3, niin sitten siirretäänkin takaisin. Mutta se on toinen tarina. Sitten se tuli ratsua 5. Se ei ideana tulla tuonne C6, mutta nyt alkaa valkeille tulla etua, jos se saa hyökkäystä. Ja nyt tuolla olisi periaatteessa tämä sotilas, mutta eihän se ole siellä, kun voidaan lyödä tuonne H6. Ja sitten on valkeilla kivempi asema. Eli kun on tuolla, niin se sotilas on kiinnitetty. Torni F8, torni H5, kunkku H7, siellä on shakki. Ja nyt kunkku H8 tuolla taas tasaisissa asemissa. Eli kyllä tämä sittenkin on aika tasasta. Tuli torni F5 ja vaihdot, daami E8 hyvin tasasta. Ja nyt daami G8. Vähän passiivinen, mutta siinä on vissiin suojata tuo ratsu, että me voidaan palata ratsu. Ei kun torni siis suojata, että voidaan palata ratsu E7 ja vuota kuningatarta. Tässä on voinut pelata koneen mukaan G6, mutta hei kamo, kuka tällaista pelaa? Kysyn vaan, kuka haluaa pelata? Ja kone on innossa, että asema on tasan, kun toi taitaa tippua toi sotamies tässä. Ei viides, onhan tää vähän vaarallisen näköistä. Tää oli huonompi. Torni väistää, tuli se ratsu sinne ja daami väistää B5-suissa ja lähetti pääsee hyvin tuonne C5 ja nyt lähetti D6. Ja nyt tässä on aika hyvä tilanne, koska toi B-sotilas on niin heikko ja valkeen pystyy tulla jopa F-linjaa pitkinkin. Nyt tää on yllättävän hyvä. Nyt tämän jälkeen niin mustan sotilaat on niin heikkoja, että on hyvin huono tilanne ja tää ratsukaan ei oikein liiku paljon minnekään. Ja täältä helposti voi kuvitella, että tässä voi pata E6 ja lyödä tuota pois ja näin. Musta yritti tällaista epätoivosta, mutta tämä ei vaan toimi. Eli nyt menee mustan peli pieleen ja valkea tulee ja ottaa tässä voiton tämän jälkeen. Siellä on ilmanen lähetti, mutta musta luovutti ilmanen, se oli siis vitsi, mutta pääsee korottamaan. Eli D6 jälkeen tässä ei ole mitään tehtävää. Ja tuli luovutus, eli tiukka vääntö, eli kuvastaa hyvin tuota avausta, että ei oikein ole siinä mitään isompaa etua puoli ja toisin, mutta pitää pelata tosi tarkkaan, ettei tuu sitten noutaja. Näin. No niin, tää oli tää pläjäys tälle päivälle, muistakaa peukuttaa ja näin, niin katsotaan. Keskiviikkona on taas kortin keskiviikko ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. Mulla on reissua edessä, mutta katsotaan. Palaillaan taas astia. Moi moi!